Tervetuloa Lojalistikin videoblogin pariin. Tänään keskustelemme siitä, miten webisivut laaditaan helpottamaan myyntiä. Mä oon Antti Pietilä ja mulla on vieraana Jani Hiltunen LiquidBlogsilta. Jani on designeri ja käydään siitä kulmasta läpi aiheet. Ihan ensimmäinen juttu, moni ajattelee verkkosivuja silleen, että jos sinne halutaan lisää myyntiä, niin kun sinne tehdään ostamismahdollisuus, niin se ratkaisee homma. Ja niin meidän kummankin tuotetta voi ostaa netistä. Näin on. Eiks niin? Mutta käykö kassakone ihan niin kuin tolle, että kun panee sinne luottokorttimaksun ja napin, että osta tästä, niin lähtee kauppa käymään. No tästähän me ollaan jonkun verran väitelty sun kanssa. Ei se ihan niin automaattinen homma ollenkaan, että siihen asiaan liittyy monta eri puolta, eli käytännössä mun mielestä, kun tuotteen pystyy ostamaan helposti netistä, niin selkeästikin toisissa tapauksissa se auttaa lisäämään myyntiä, mutta voi olla, että pitää tehdä ihan toisinpäin, jotta myydään enemmän. Tästä on esimerkkejä. Joo, siis nyt kysymys on siitä, mikä sun myyntiprosessi kannattaa olla ja verkkosivujen pitää tukea sitä. Et jos sen tuotteen voi aidosti ostaa netistä, niin siltikään asiakkaat ei välttämättä osta sitä, ellei se sivustoa suunnitella myymään sitä ihan samalla lailla kuin myyjä myisi. Ja osassa tapauksissa niin se tuotetta ei vaan pystytä myymään verkossa ikinä. Ja silloin se myyntisivuston pitää auttaa sitä myyjää tai asiakasta mahdollisimman pitkälle ja voisi sanoa helpottaa se myyjän duunia niin, että se hänelle myyjälle tuleva liidi on jo niin kuin voisi sanoa esimyyty. Ja siinä taas sitten niin kuin tullaan, jos ajatellaan sitä verkkosivua, niin lähdetään liikkeelle, mutta mistä? Mitkä asiat on niin kuin tärkeä olla kondiksessa? No mä sanoisin, että tuotteistaminen on lähtökohtaisesti tärkein asia. Eli paljon on muutakin tärkeää, mutta jos tuote ei ole tai palvelu ei ole tuotteistettu tarpeeksi hyvin, niin oikeastaan muilla asioilla ei sen jälkeen hirveästi ole väliä oikeastaan. Eli mitä niinku yksityiskohtia nyt tulee mieleen, niin jos ei nyt tarkka hinnasta, niin ainakin niinku jonkunnäköinen hintataso pitää olla esillä tai sen pitää jollain lailla näkyä sieltä sivuilta. Otetaan tuohon esimerkki, joo. Koska toi hintakysymys on semmoinen, että hirveän moni B2B-yritys ei uskalla laittaa hintoja ylös. Mutta siitä huolimatta se verkkosivu pitäisi kertoa, että puhutaanko me niinku julmetun kalliista tuotteesta vai niinku ihan halvasta. Eli se vähän sama kuin sä meet kauppaan, niin jos sä meet design-liikkeeseen, niin kyllä sä sit sisustuksesta näet, että maksaako nää niinku todella paljon vai onko tää niinku henkkamaukkatasosta, että muutamalla kympillä saa. Ja sama niin web-sivuilta, ei sitä tarvitse sitä hintaa välttämättä lukea siinä, että tuote maksaa tonnin tai satasen vai kympin, mutta se jotenkin se pitäisi tulla siitä kontekstista ulos. Niin, joo. Kyllä ja usein, kun kaikki tiedetään, miten vaikeaa hinnoittelu on, niin tuntuu jotenkin, että sekin vaikuttaa usein sit siihen päätökseen, että jätetään hinnat tai hintataso kokonaan pois. Et se vaan vaatisi sen työn, että sen tavalla tai toisella pystytään tuomaan esiin. Se on tärkeää. Joo, sitten mennään tietenkin siihen, että tuotteelta palvelu pitää olla nimi. Kenelle sitä, minkä niminen se tuote on. Ja sisältö. Mitä saat ostamalla sen palvelun? Kyllä, eli todellakin täytyy pystyä kertomaan, oli se sitten niin kuin softatuotteen feature listi tai vastaava että mitä saadaan. On tietysti muitakin tapoja näin softayrittäjinä, niin tietysti itse kiva puhua niin kuin muistakin tavoista, eli esimerkiksi meillä on freemium-versio, eli me tietysti toivotaan, että ihmiset rekisteröityy ja testaa tuotetta ja löytää ominaisuuksia itsenäisesti. Mutta yhtä lailla se voi olla myöskin jonkunlainen ilmainen jakso Netflixissä, kuukauden ilmainen. Se voi olla kartoituskäynti, jossa sä saat tiedon siitä, että mitä se sulla maksaa. Mutta sisällön suhteen niin tärkeä
kysymys on siinä, että se ei ihan riitä se, että sanotaan, että tämä räätälöidään asiakkaan tarpeiden mukaan, jolloin se oikeastaan kerro sille asiakkaalle, että sopiiko tämä sulle, vaan sä sanot, että tämä sopii ihan mihin tarpeeseen, mikä sulla on, ja se ei ole uskottavaa. Eli jonkun verran valintoja pitää tehdä, mutta silti voi jättää siihen niin kuin mahdollisuuden sille, että se hinta ja sisältö räätälöityy tai pyydä tarjousta sitä. Kyllä. Eli on tärkeää antaa ymmärtää, että heti ensisilmäyksellä, eli kenelle tuote tai palvelu on suunnattu. Ja nykytrendihän alkaa melkein olla niin, että sanotaan suoraan, kenelle tuote on suunnattu. Eli on slogani tai vastaava tekstisivuilla, johon jo sisällytetään se, että tämä on sen ja sen tyyppisille ihmisille siihen ammattiryhmään. Tässä tullaan siihen, että jos ei tiedä, kenelle se tuote on, niin me ei pystytä sanomaan, mitkä se hyödyt on. Ja me ei pystytä laatimaan sille sivulle tarvittavaa grafiikkaa, me ei voida käyttää sellaisia kuvia, jotka kuvaa sitä kohderyhmää, sitä käyttötapausta. Me ei pystytä kertoa sen tuotteen sisällöstä, koska se taipuu ihan mihin vaan. Et sitten sama siivouspalvelu voidaan myydä teollisuudelle ja sairaaloille kotitalouksille, niin ei se silleen mene, vaan se täytyisi niin kuin lähteä supistamaan, niin sitä kautta tullaankin jo lähemmäksi sitä, että sillä alkaa olla selkeämpi, se nimi on sellainen, joka resonoi sille kohderyhmälle, ja myöskin hintaluokka pystytään niin kuin helpommin hahmottamaan, koska se koko viestintä kuvaa tiettyä kuvaa. Tuosta, kun puhutaan, että webisivun pitäisi pystyä niin kuin tässä tapauksessa hoitamaan aika paljon sitä niin kuin myyntimiehen tai naisen hommaa myös, niin voisiko sun mielestä, Antti, ajatella niin, että tavallaan se niin kuin vanhakantainen myyntityöntekijä, niin hänen se niin kuin myyntiprosessi tavallaan niin kuin dokumentoidaan ja muokataan sitten digitaaliseen muotoon, miten se voidaan verkkosivuilla sitten esittää ja hyödyntää tässä? Joo, siis tästä tässä niin kuin loppujen lopuksi tavallaan on kysymys, että myynnissä tapahtuu usein mielettömän paljon asioita, joita ei ole dokumentoitu yhtään mihinkään, niin sitä ei ole tiedossa. Se myyjä herättää asiakkaan kiinnostuksen asiakkaalla ennen sitä ensimmäistä puhelua ja minkälaista kiinnostusta koko aiheeseen, ja myyjä lähtee siitä jumppaamaan sitä eteenpäin. Nyt kun sitä tässä tehdään verkkosivuilla, niin siellä on paljon asioita. Sen tavallaan verkkosivun pitäisi olla herättämässä tätä tarvetta, kouluttamassa sitä asiakasta ymmärtämään, että mitä vaihtoehtoja löytyy ja niin poispäin. Sen pitäisi auttaa valitsemaan erilaisten vaihtoehtojen, siis niin kuin kategorisesti erilaisten vaihtoehtojen plus kilpailijoiden välillä. Kyllä. Ja ainakin niin kuin välttää se valinta, eli mennä sitten suoraan oikeaan suuntaan. Sen pitäisi poistaa mahdolliset vastaväitteet, ja sitten koko ajan se asiakkaan pitäisi muistaa, että se asiakkaan tietty niin kuin perustarve, jota se on ratkaisemassa, tietty niin kuin voisi sanoa business-tarve. Ja sen pitäisi olla porkkanana sen silmien edessä, ettei käy niin, että me hukataan se, että mitä sä olet hakemassa, mikä se niin kuin sen palvelun keskeinen hyöty on. Tai oikeastaan mikä on se hyöty, mitä se asiakas on hakemassa. Niin jos me hukataan sen, niin se asiakaskin hukkuu siinä matkalla. Millä lailla sun mielestä sitä porkkanaa ja pitäisi sitten pitää esillä, ja niin kun onko se semmoinen asia, mikä on isosti joka ikisellä landing-sivulla näkyvillä vai? No, minusta on niin kuin tarinakysymys siitä, että me ollaan hahmotettu, että jos puhutaan vaikka verkkosivuista, niin jos se tavoite on saada lisää liidejä esimerkiksi, niin silloin se viesti, että se asiakas on hakemassa lisää liidejä, lisää kauppaa, niin poispäin. Sitä niin kuin erilaisissa varianteissa se sama tarina toistuu läpi sen tarpeen herätyksen, kouluttamisen, valinnan, vastaväitteen ja niin poispäin. Eli siellä ei tule, niin kuin, sitä ei sotketa liikaa niihin muihin kuvioihin. Siinä voi olla erilaisia variantteja, mutta silti se pysyy niin kuin samalla ladolla vähän maiseman vaihtuessa. Tuo, mitä sanoit vastaväitteiden poistamisesta,
itse olen törmännyt asiakkaana ja tietyissä softatuotteissa siihen, että on selkeästi itse hakeutunut siihen ostopolulle ja sitten on ollut joku tietty itsellä vastaväite ja on huomannut, että siihen on osattu proaktiivisesti lähettää uutiskirje tai jotain vastaavaa ja siihen on sitten vastattu. Se on todella uskomattoman vahva myynnin väline. Mm. Ainakin omalla kohdalla tuntuu siltä. Mutta taas palataan tuotteistamiseen siinä, että sun pitää tietää, kenelle se tuote on. Koska sä voit poistaa vaan niitä vastaväitteitä, jotka just sillä kohderyhmällä on. Jos se on taas silleen, että sulla on 3, 4, 5, 6 kohderyhmää ja se on räätälöitävä se tuote joka suuntaan, niin semmoisessa pystyy poistamaan mitään vastaväitteitä. Sun referenssitkään voi olla relevantteja kaikille kohderyhmille. Pitää paikkansa. Mut hei, siinä oli kaikki tältä osaa, tällä erää. Käy tilaamassa kanava, me tullaan jatkamaan keskustelua siitä, että miten web-sivu pitäisi kehittää niin, että se toisi niitä kaupallisia tuloksia, mitä ollaan hakemassa. Ja tämän videon alta YouTubesta tai blogista, kummassa sitten katsotkin, niin löytyy linkkejä lisämateriaaleja. Kiitos ja seuraavaan kertaan. Kiitoksia.